MC Reachin studioon käveli sisään Mattilan Pekka, ja hän on Mika Rautiaisen kanssa kirjoittanut kirjan nimeltä Putki. Ja tuossa kerettiin sen verran puhua, että onko putki yhtä kuin funneli, sut löytää funnel-sanalla myöskin, tämä funnel.fi on nettipresenssi, niin puhutaanko me nyt putkessa ja funnelissa, niin puhutaanko me suurin piirtein niin kuin samoista asioista? Puhutaan, pipelinehan on sitten se yksi toinen vähän teknisempi ilmaus, että tämä markkinointi englanti on vähän vaarallinen laji, mutta haluttiin tehdä lukijaystävällinen ja vähän herättävä ihan suomentamalla nimi. Ja tämä ei ole missään nimessä sun ensimmäinen kirja? Ei, tämä on samalle kustantajalle kolmas, sitten on akateemisempia oppikirjoja on tullut, kuudes varmaan kaiken kaikkiaan. Okei. Miltäs kun tämän lukee, niin tästä ei kyllä niin kuin vauhtia puutu, että siinä mielessä, jos tekeminen on ollut yhtä haipakkaa kuin tämä kirja lukeminen, niin onneksi olkoon siitä. Minkälainen tämä kirja oli tehdä? Kiitos. Se on itse asiassa tämän kirjan syntyy niin, että se on useamman vuoden työn tulos kuin mikä se todellinen kirjoitustyö on. Että olin pitkään markkinointijohtajana niin kuin isossa yrityksessä ja sitten toisaalta pari vuotta konsulttina. Ja molemmilla puolilla kohtasi sen, että hirveän paljon energiaa, hirveän paljon resursseja menee hukkaan siinä kohtaa, kun markkinointiviestintä tai markkinointi- ja myyntitoiminto yrittää yhteispeliä. Et miksi se on aina jotenkin niin tukalaa tai usein on niin tukalaa ja minkä takia sieltä niin kuin syntyy niin vähän sitä selvästi kohdennettavaa vaikutusta. Ja tämä vaivasi silloin, kun oli itse asiakkaana ja niin kuin tekemässä ja johtajana, ja sitten se vaivasi vielä enemmän, kun oli konsulttina, kun näki sen, että asiakas investoi paljon ja kovin vähän syntyy villoja. Tämä oli oikeastaan se pohdinta, mikä johti tähän. Sitten niin kuin haluttiin vähän käytännön makua, että siinä on 25-30 markkinointijohtaja, viestintämyyntijohtaja ja heidänkin kokemuksistaan poimittiin. Tämä oli semmoinen niin kuin parin kuukauden rutistus tässä talvella pistää se sitten lopulta kassaan. Joo, koska tavallaan tämähän on niin kuin sinänsä niin kuin funneliajattelu tai pipeline-ajattelu, niin sehän on ollut aina, mutta tämä kirja niin kuin alusta asti tavallaan niin kuin lähtee markkinoinnin ja myynnin yhdistämisessä, niin kuin voimien yhdistämistä. Toinen, mistä täälläkin on mulla MC Reachissä ollut paljon haastattavilla, on tavallaan se, että markkinointi ja myynti haluaa sinne kulmahuoneeseen, että ne haluaa äänensä kuuluviin siellä niin kuin johtoryhmissä, niin osittainhan tämä palvelee sitäkin. On. Siis oikeastaan tässä on niin kuin se, että toi viimeisi, jos siihen nappaa kiinni, niin sehän on tämmöinen mantra. Mainostamista johtajat aloitti sen, että markkinointi kuuluu kulmahuoneisiin. Markkinointi kuuluukin, jos me ymmärretään se oikein, mutta markkinointiviestintätoimisto ei kuulu kulmahuoneeseen. Se on alafunktion alafunktio. Ja tässä usein mennään tavallaan, että luullaan, että hyvällä mainoskampanjalla ollaan oikeutettuja vaatimaan presenssiä niin kuin konsernin johtoryhmässä. Ei se ihan niin mene. Myynnille ja asiakassuhteella on perinteisesti ollut se paikka siellä, koska toimitusjohtajien keskimääräinen tietotaitotaso myymisessä on niin ohut, että ihan niin kuin riskienhallinnan mielessäkin on ollut pakko antaa joku läänitys jollekulle, joka osaa myyntiä. Tämä on niin kuin se raadollisempi tausta usein. Mut toivottavasti tämä johtaa sinne, että syntyy semmoinen niin kuin kaupallisen johtamisen ajattelu, jossa on sekä markkinointi, myynti ja kaikki, mitä siinä välillä pitää tapahtua yhdessä. Joo, ja aika paljonhan väitetään, että se valta nyt sitten tässä digitaalisessa maailmassa, niin se menee tavallaan sinne asiakkaalle, ja sitä on pakko tavallaan niin kuin erilaisilla työkaluilla sitten niin kuin sitä suhdettakin hoitaa. Kyllä, ja siis tässä on niin kuin se, että oikeastaan niin kuin se on voima, jota vastaan on turha ponnistella, ja yritykset on digitaalisessa kanavassa, oli he itse sinne menneet tai eivät, että asiakkaat ja kohderyhmät pitää siitä huolen. Mutta se, mikä erottaa niin kuin menestyjät ja ei-menestyjät, on oikeastaan se, että kuinka proaktiivisesti sitä suunnitellaan ja johdetaan. Kun on niin kuin hirveän yleisesti tapaa semmoista niin kuin laissez-faire-ajattelua, että no siellä me ollaan meidän asiakkaiden ja keskusteluiden armoilla, että me vähän seuraillaan niin kuin mediaseurantamielessä, että mitä tapahtuu, eikä itse pyritäkään luomaan niin kuin puheenaiheita. Että tämähän on niin kuin vakava paikka varsinkin niin kuin yritysmarkkinoilla toimiville firmoille, että koska jos onnistuu luomaan puheenaihe, jos onnistuu luomaan alustan, jos onnistuu omimaan jonkun asian itselleen, että meidän firma on tässä kaikkein paras, niin se antaa niin kuin tavattoman hyvän ponnahduslaudan verkossa, paljon paremmin kuin missään muussa kanavassa. Mutta ikävä kyllä semmoista niin kuin reagointimarkkinointia näkee edelleen digitaalisissa kanavissa ihan varteen otettavilta toimijoilta liian paljon. Miten hyvin sä oot saanut tätä putki tavallaan kirjan ajatusmaailmaa vietyä itse verkkoon? Et sä oot kuitenkin bloggaat ja tavallaan sulta löytää niin kuin tavallaan hyvinkin ajankohtaista niin kuin kannanottoa koko ajan. Miten tämä niin kuin on hoidettu?
siis käytännössä niin kuin se, kyllä se menee ihan se putki mukaan, että pitää olla tietoisuutta ja näkyvyyttä ja sitten tavallaan luoda sitä kiinnostavuutta niin kuin olemalla fiksuissa yhteyksissä läsnä. Että pitää olla valikoivakin siinä, että tavallaan niin kuin, sehän on aina, että sieltä on vaikea peruuttaa pois, jos ostaa harha-askelin. Meidän markkinoinnista ja myynnistä itse asiassa hyvin iso osa meidän projekteista ja yhteydenotoista tulee sitä kautta, että on joko verkossa läsnä, tekee jonkun julkaisun tai tutkimuksen ja sitä voi tilata tai sitten on puhumassa jossakin. Ja tätä kautta tulee itse asiassa prospektit ja kontaktipyynnöt. Hyvin usein niin kuin omassa työssä meidän firmalla niin tavallaan itse asiassa liidit kvalifioi itse itsensä sanomalla, että tämä on ajankohtaista, meillä on tarve. Se keskustelu on hirveän paljon tasaveroisempi. Se ei ole semmoinen, että myyjä yrittää myydä ja asiakas yrittää vähän pakoilla, vaan on jo tunnustettu se, että meillä on yhteinen aihe. Sitten katsotaan, että löytyykö jotain tekemistä, että kyllä tämä toimii, että meidän putki täyttyy hyvin paljon niin kuin asiantuntijanäkyvyyden ja verkkonäkyvyyden kautta. No nyt jos kuulijoille ja näkijöille niin vähän avaa tätä niin kuin putkikirjaa, niin mikä täällä oli tavallaan niin kuin ehkä sellainen asia, jonka sä haluaisit niin kuin tuoda esille tavallaan niin kuin tässä yhteydessä? Joo, oikeastaan niin kuin kaksi knoppia. Toinen on se, että voi olla maailmanluokan markkinointitoiminto ja voi olla maailmanluokan myyntitoiminto, mutta se, että sieltä tulee keskinkertaisia tuloksia, niin se on järjestää meidän useiden muidenkin tutkimusta myös meidän oman työn mukaan, niin se, että mitä siinä rajapinnassa tapahtuu. Se erottaa niin kuin menestyjäorganisaatioita niistä tavallisista talliaisista ja tavallaan tämä on niin kuin hyvä pitää mielessä ja tämä on itse asiassa, tämähän ei ole päällikkötason haaste, tämä on niin kuin ylimmän johdon asia. Joo. Ymmärtää se, että tavallaan on olemassa kaupallinen kokonaisprosessi. No se toinen knoppi on se, että hirveän harvoinhan tapahtuu niin, että varsinkin yritysmyynnissä, jossa se kaupan teon kesto voi olla pitkä, myyntisykli voi olla kuukausia jopa kvartaaleita. Niin se, että asiakas saadaan haaviin jostakin, tavataan kerran ja sen jälkeen tavallaan niin kuin ilmiömäisellä nopeudella syntyy kauppa, nimi on paperissa ja toimitus alkaa. Usein se vaatii tunnustelua ja se vaatii useita keskusteluja, suunta voi muuttua. Ja sitten yllättäen todetaankin, että me joudutaan viemään tämän johtoryhmään tai odottamaan ensi vuoden budjettia tai nyt on strategiatyö käynnissä ja näin itse törmää tähän koko ajan. Niin tavallaan silloin, jos tämä on niin kuin epäammattimaisesti hoidettu, ja se on pelkästään sitä niin kuin kauppaa hakevaa myyntityötä, niin myyjä hyvin helposti luokittelee, että joo, ei tästä tullut kauppaa, tämä oli hukkakontakti, ja sitten vielä usein vähän niin kuin selittelee, että ei niillä varmaan ollut oikeasti vakavaa aikomustakaan. Kuitenkin tutkimusten mukaan puolen vuoden viiva 18 kuukauden aikana siitä ensikontaktista ja kiinnostuksen osoittamista, joka voi olla käyntikortin jättäminen messuilla tai maili jonnekin tai julkaisutilaus, se asiakas ostaa 50% tapauksista. Ja silti moni firma onnistuu kääntämään kaupoiksi alle 5% kvalifioiduista liideistä. Kiinnostavankin, että miten ne lopulta tapahtuu. Ja tämä on niin kuin se knoppi, että mitä tapahtuu markkinointiviestinnän, kiinnostuksen herättämisen ja henkilökohtaisen myyntityön välissä. No. Ja yritykset tarvitsisivat tähän jonkun ohjelman. Tavan pitää yllä sitä suhdetta ja kiinnostusta kustannustehokkaasti. Tuottaa sisältöä kyllä. Tai jotain tämän tyyppistä. Ja lisäarvoa. Eihän kukaan ole kiinnostunut siitä, että me spämmätään jotakin, josta ei ole sulle mitään hyötyä. No. Vaan niin kuin jotakin semmoista, joka auttaa sua sun työssä, laajentaa sitä kategoriaa, johon sä oot meidät pistänyt, antaa lisää syitä ostaa ja kauniisti selvittää, koska sä olisit mahdollisesti halukas aidosti myynnilliseen keskusteluun. Joo. Ja tämä puuttuu ja tätä toi kirja niin kuin julistaa. Joo, no tämän kirjan, jos lukee siis kirjan putki, niin tavallaan sitä samaa genreä on sitten toinen kirja, Flip the Funnel, Joseph Jaffe, joka periaatteessa niin kuin artikuloi tämän näin, että how to use existing customers to gain new ones, ja tämähän on tämmöinen niin kuin suosittele, recommend, mutta näyttää niin kuin samanlaisia ilmentymiä kuin tuo teidänkin kirja, että siinä mielessä keskustelua kirjojenkin kautta käydään. Kiitoksia Pekka, kun ehdit täällä poiketa, ja ei muuta kuin pidetään putki auki. Näin tehdään. Kiitos kutsusta. Oli mukava käydä.